Tervetuloa tutustumaan uusiin Cabby-matkailuvaunuihin. Jo yli 40 vuoden ajan Cabby on rakentanut Ruotsin Kristinehamnissa Pohjolan olosuhteisiin kehiteltyjä vaunuja. Cabby on vienyt matkustajansa elämyksien pariin kesä- ja talvikohteisiin, turvallisesti ja viihtyisästi. Matkailuvaunulla voi viivähtää kohteissa, joihin ei muuten tulisi tutustuttua. Kohteisiin, jotka ovat vaikeammin kuljettavan tien varrella. Matkassa voi olla mäkiä ja mutkia tai tie voi olla pölyinen ja täristävä. Tällöin vaunulta vaaditaan erityisominaisuuksia, joita harva valmistaja pystyy tarjoamaan. Cabby on onneksi iloinen poikkeus. Olemme ylpeitä siitä, että Cabby on kauniisti muotoiltu ja hyvin varusteltu matkailuvaunu. Mutta tätäkin tärkeämpänä pidämme sitä, mitä löytyy kauniin kuoren alta, sillä muotoiluun ja varusteiden valintaan käyttämämme aika on vain murto-osa siitä, mitä käytämme silmälle näkymättömiin kohteisiin. Katsotaanpa tarkemmin Cabbyn ainutlaatuisia ominaisuuksia. Cabby on suojattu erinomaisesti pakkaselta ja helteeltä niin sanotun Cabby-menetelmän ansiosta. Sisä- ja ulkoseinän väliin ruiskutetaan tehokkaasti eristävää polyuretaanivaahtoa. Katto ja lattia eristetään samalla tavalla, saumattomasti. Perinteisesti matkailuvaunussa käytetään runkorimoitusta, minkä johdosta seiniin ja kattoon muodostuu kylmäsiltoja. Ne heikentävät vaunun lämpötaloutta. Cabbyssä sen sijaan saumaton eristekerros estää kylmäsiltojen syntymistä. Powerlock-polyuretaaniprofiilit viimeistelevät eheän eristyksen ja jäykistävät vaunun runkoa. Kylmäsiltoja ei synny edes nurkkaliitoksiin. Vaunu on miellyttävä niin pakkasella kuin helteellä. Cabbyssä on tosiaan mukava oleskella säästä riippumatta. Normaalin patterijärjestelmän lisäksi vaunussa on nestekiertoinen lattialämmitys, joka koostuu 3 erillisestä piiristä. Sohvien, vuoteiden, yläkaappien ja keittiökalusteiden takana on ilmasolia, joiden ansiosta vaunussa on mahdollisimman tasainen lämpö ja ilmanvaihto. Tasapainotettu Alcon alusta yhdessä Cabby-menetelmän ja Powerlock-kiinnityksen kanssa tekee vetämisen kevyeksi ja vakaaksi. Tämä takaa nautinnollisen ajamisen. Cabbyn käyttämillä Alcon Delta-akseleilla saadaan suurin joustoalue verrattuna kaikkiin markkinoilla oleviin kumijousitusakseleihin. Delta-akselin jousitusgeometria on sellainen, että se ehkäisee kallistelua. Cabbyssä on vakiovarusteena ATC-ajonvakautusjärjestelmä. Se tunnistaa ja estää mahdollisimman tehokkaasti vaunun heilahdusliikkeet ajossa. Palaamme tähän tärkeään seikkaan Cabbyn erillisessä ATC-videossa. Ohitustilanteissa AKS-turvakytkin vaimentaa sivutuulen ja ohiajavien suurien ajoneuvojen, kuten linja-autojen synnyttämien ilmavirtojen aiheuttamia sivuttaisvoimia. Mahdollisimman hyvän tiekosketuksen ja turvallisuuden takaamiseksi vaunuissa on vakiovarusteena alumiinivanteet ja 8-kerroksiset erikoisrenkaat. Renkaat ovat typpitäytteiset, joka parantaa turvallisuutta ja keventää polttoaineen kulutusta. Cabby Safety System on yhteinen nimitys edellä mainituille tekijöille, jotka tekevät Cabbystä markkinoiden turvallisimman matkailuvaunun. Sinun ja läheistesi matkan turvaamiseksi. Moderni pohjoismainen muotoilu ja ylellisen mukava varustetaso ovat Cabbyn tavaramerkkejä. Meillä on vakiovarusteena paljon sellaista, mitä kilpailijamme myyvät lisävarusteina. Tehdäänpä kierros Cabbyn sisätiloihin. Cabbyssä on tyyliä. Kaikissa hyllyvaatekaapeissa on kätevä LED-valokisko. Yleisvalaistuksen lisäksi tunnelmaa luovat spot-valaisimet. Lomalla on tapana syödä ja voida hyvin. Cabbyssä sinulla on käytössäsi oikea keittiö. Täynnä käteviä ratkaisuja ja yksityiskohtia, jotka tekevät ruoanlaitosta huippuhetken.
Upea LED-valaistu baarihylly tuo tunnelmaa illanviettohetkiin ystävien kanssa. Skål! Laskutasoja on riittävästi ja standardoitu korkeus on sama kuin kotona. Uutuutena kätevät soft close vetolaatikot. Ne liukuvat ylellisen pehmeästi, sulkeutuvat kuin itsestään ja mahdollistavat laatikkotilan käytön kokonaan. Vaunun digitaaliset säätötaulut löytyvät keittiön työpöydän yläpuolelta. Monien muiden toimintojen lisäksi säädät täältä sisäilman lämpötilan sopivaksi. Hyvä uni on tärkeä asia. Siksi olemme satsanneet paljon cabin vuoteisiin. Täyspituisissa sängyissä on viskoelastiset patjat, jotka kannattelevat nukkujaa mahdollisimman mukavasti. Myös parivuoteissa on molemmilla oma säädettävä pääty. Säilytystiloja on niin vaunun sisätiloissa kuin ulkopuolellakin. Valaistussa tavaraluukussa on runsaasti tilaa välineille ja laukuille. Suksilokerokin on ulos vedettävä, ei kun laskettelemaan. Pienet yksityiskohdat tekevät matkailun mukavaksi ja turvalliseksi. Porrasvalo on yksi tällainen. Telttapalvelun virtaliitännät ovat siistin luukun takana tulppien suojaamina. Valaistun kaasupullotilan lukkopesä ja kahva ovat kätevän luukun takana pysyen näin siisteinä ja sulina. Liity sinäkin kaikkein tyytyväisimpien matkailuvaunuilijoiden joukkoon. Meiltä saat siihen avaimet. Tavataan Cabin jälleenmyyjällä.